Hyvät naiset ja herrat, hjärtelijk välkommen från Sverige, The Riders! Thank you!
try to get a song for you too. She's gone. I know you better treat me like you should. I know you gonna leave for good. The tickets I bought for the show tonight, I wonder what the guy is eating now. I'll find him and warm him somehow. But she's gone!
Muchas gracias, señores. I'm the lonely one, 'cause I have my fun.
Mr. Ian Peterson. Thank you, thank you. Mr. Ian Peterson. We're gonna play a new tune, Rocket Man. We're gonna play an old song.
beautiful song. I love the text. No, not today. Some other. Please don't touch.
And now they're gonna play the last two. Thank you for coming here. Very nice to come here. Rautalankafestareiden award, tämä palkinto, tämä muisto. Tämä on 16 kertaa, kun se jaetaan, ja tällä kertaa sen saa The Riders. Keijon saate sanon. Se on kiittäminen ruotsalaisia, että yleensä tämä genre on tullut Suomeen. Tuossa 50-luvun lopulla Ruotsista tuotiin tänne Rautalankaan musiikin tyyli, ja sen jälkeen se sitten pikkuhiljaa asettui tänne. Nyt myös tulemaan kotimaisia porukoita. Ja nämä pojat jatkaa sitä vanhaa Svenssonin perinnettä ja tosi komeesti. Ja sitten Hanna, voit kääntää tämän ruotsiksi. I'm gonna translate it into English anyway. Not to Swedish today, but this is the 16th time we have awarded the Nastola Rautalanka Award, and it's an honor to give it to a Swedish band, because we are owing a lot to Swedes for bringing this type of music to Finland, and we want to thank you and congratulations very much.
award goes now, we award it to Kurt, who is the lead guitar in the band. Ja näin pienen neuvottelun jälkeen promoottori Ruuska antoi luvan. Bändi voi soittaa vielä yhden kappaleen sikäli, minkä te haluatte. Haluatteko te? The Raiders! Tack så mycket.